Kiinni. Harvoista ei edes ollut. Mittahan riittää. No, on se siellä ihan tyytyväinen. Mulla heittää vähän makkaraa. Miten sä näet? No, täällä on ollut. Hyvin, kyllä ammutteli. No. Joskus näin. Normaali se ollut tuonne vasemmalle vittu. Vittu kun karkastaa. Viikkei näköjään nyt vittu. Jännä kun joku semmonen mikä ikinä ei vittu, niin tarttuukaan ei se käy. Aika... Se oli mitä hyvin. Nyt Kaiken vois olla logiikan- kamerassa suora käsi. Kaiken logiikan mukaan pitäis olla kyllä kiekkikin puolella.